Moi ja tervetuloa uuden pakettivauksen pariin. Taas mennään. Siellä on vähän pointsa, mutta ei avata niillä tällä kertaa todennäköisesti, vaan tänään avataan noita storieslovia päkkejä valmiiksi. Eli me ollaan niinku Xboxin puolella jo. Ja ei siinä. Jos te olette vielä yhden pakettivauksen, niin OTV lähtee niinku paketeista, tuotakaa se tykkäysnappula. Kyllä, tilaa kanava, jos olet vielä uusi täällä tästä. Että mitä päkkejä mulla tästä on niinku storessa valmiiksi, niin pronssipäkkejä. Yes, okei, niitä avata tänään, mutta ainakin löytyy kuitenkin tuosta, on tullut jostain objektiivisesta. Mut sitten on 15 kompäkki on tässä on yksi, sitten on vielä perällä nämä kaksi nämä ennakkotilaa. Jostain syystä tämä boksi on nyt vähän laginen. Mulla tapahtuu tätä jostain syystä, niinku toi vähän vanhempi konsoli, jos on se vanhin Xbox, mitä on, tai siis ihan niinku normi Xbox, ja mähän pelaan niinku Pleikalla enemmän, niinku pelaan PS4 Prolla, mutta mulla on kuitenkin boksakin käyttäjä. Se välillä tekee tätä, jos tämä menu jotenkin lagaa, niin se johtuu siitä. Mut sitten mulla on kuitenkin 10 2D-kultapelainpäkkiä myöskin. Testataan, että onko ne mistään kotoisin tänä vuonna. Ja sitten täällä on myöskin jostain yksi two-player-päkki, niin mistä tulee vain yksi re. Mutta pääpointti on nämä niin gold upgrade-paketit kuitenkin. Että niin avaan eka 10 niitä ja sitten tsekkaa, että onko ne hyviä. Jos on hyviä, tehdään ehkä vielä lisää. Et mulla on kuitenkin niin täällä klubissa turhia non-re-pelaa lisääkin. Mutta mä tein alkuun kuitenkin 10. Lähdetään aika noista 15 kopäkistä kuitenkin liikkeellä. Ja jos tänään tulisi mun eka päkätty OTV, niin olisi kyllä mahtava. Oikeastaan otetaan ihan ekana tämä päkki. Tämä erittäin pieni paketti. Jos tää tulee jotain hyvää taulu tai jotain, niin olisi ihan mahtava juttu, mutta en mä tätä odota mitään, kuitenkin vaan yksi rea. Sieltä tulee taulu, mitä mä sanoin, että jos tää tulee Ranska, LV, kuka tää on? Martial! Et oo tosissas! Two player packista Anthony Martial! Siis rating post 83 mitenkään älytön, mutta tää ja myy, olisipa tää RT, koska mä oon pekannut myös RT loistava, joten mä voin valittaa niinku tästä. Mut siis Anthony Martial, tää on niinku mun tämmönen pakettavaus käyttämä tätä muitakin sarjoja jatkossa, ja niinku kyllä tääkin käyttely on käyttö, joten todellakin. Onks tää tradeable packi? Come on, sano, että tää on tradeable. Onks tää, voiko näitä listata? Tää on untradeable packi, okei, no mut silti, kyllä tää menee käyttöönkin. Mut tais niinku, siis two player packista 50K lappu heti. Aloitetaan aika kevyellä. Aika kevyt aloitus. Sääli, että tää ei oo tradeable, jos taas mä myisin tän mielellään heti pois, mutta kyllä johonkin tiimi varmaan menee kuitenkin jatkossakin. Nice! Ja Ererin vaihdetaan, jos toi... Wow! Okei, okay, tähän toimii hyvin. Undefined. Noin. Wow, me heitetään po... Okei. Okay. Wow. Loistavaa EA, loistavaa EA. No heitetään nyt se Martial kuitenkin klubiin. Noin. Ja mä sitten vaikka discardaan ton, ihan sama. Se on 302, hetkone, se oli tradeable, se oli, onks se, ei kun se vaihto, niin totta, se vaan vaihto niitten päittää, se vaan niinku jotenkin heitti errorin. Mä vielä ihan varmista, mutta toi Martial on untradeable, kyllä. Eli se vaan vaihto, mutta se ei vaan näyttänyt oikeeta animaatio tossa, okei. Okay. Eli mä discardasin oikein versio, mikä kuitenkin myi, tai siis niinku discardas se reilu 302, okei. Okay. Mut aika kevyt aloitus kuitenkin joka tapauksessa, vaikka olikaan tradeable, mut sit kuitenkin, sitten kuitenkin eka 15K päkki. Mä en tiedä mistä tää on tullut, ne kaksi muuta ne ennakkotilaa päkit, mutta mä en ole varma mistä tää on tullut. Onko tää tradeable? Toinen taulu, back to back taulut, Portugali, CDM, se on Pereira sitten Porton kaverin. Et ei ollut Carvalho tällä kertaa, mutta kuitenkin. Enkä tiedä onko tääkin tradeable vai untradeable päkki, mutta ainakin ne Jarmolenko oli Team of the Week 1, sääli. Nyt se sitten tulee tietystikin, kun ei ole enää informi, ja tää on tradeable packi, okei. Se tuli varmaan jostain SPS, mikä mä tein täällä ennen, kun niin mä siirryin enemmän Pleikan puolelle. Ei se mitään, discardataan myöskin Latsa, ja loput sitten klubiin. Kyllä, noin, mut hei, kaksi packia, kaksi taulua. Ihan kelpa aloitus tälle pakettivaukselle. Sit katsotaan, onko nämä ennakkotilapaketit mistään kotoisin. Viime vuonna mä en käynyt näistä niin oikeastaan mitään, paitsi sit totyjen aikaan tuli se... Eikö se ole kolmas informi, mikä päkkäsin Heung-min Son tuli, jos muistatte sen. Mähän päkkäsin kaksi Tiff Sonia silloin. Eikö se eka ollut untradeable, sitten oli tradeable Son. Son tuli tällaista 15K-packista kuitenkin. Muutama sanon käytössä mitään koko vuotena näistä. Eiku, sit tuli jotain informia, tuli kans vissiin jossain vaiheessa. Taisi tulla kaksi informia, mutta joka tapauksessa eka tällainen. Ja siellä, onks tää on OTV! Brasilia! Fred! Ei, se on se Richarlison, miten se lausutaan aika kuitenkin. Sieltä tulee meidän eka Once to Watch pelaaja. Ennakkotilaajan 15K-paketista. Eli nyt paljastui myöskin, että kaikki OTVt ei ole walkoutteja. Mä en tiedä, onko se kaikki walkoutteja vai ei. Viime vuonna vissiin kaikki OTVt niin kuin ratingista riippumatta oli kuitenkin walkoutteja, mutta tänä vuonna ei ole. Joo, oli, kun mä päkkäsin Paul de Biankin OTV-kortin silloin walkouttina. Mutta hei, sieltä tulee meidän eka Once to Watch pelaa paketista. On kyllä siisti tää kortti, että mä en niin tykkää tästä normipakettianimaatiosta niin paljon, mutta kun tulee joku spessukortti, silloin se on aika 5x5 setit kuitenkin mun mielestä. Hei, mikä aloitus tälle? Ja tää on myöskin tradeable. En mä tiedä myyks tää hirveesti, mut kuitenkin. Et me ollaan nyt päkätty niinku
kolmen paketin sisään kolme taulua, Martial, tää kaveri ja sit se Pereira. Ois totta kai siistiä, jos tuossa on niinku se Fred eikä tää kaveri, mutta kyllä tääkin kelpaa. Mitä tää nyt mahtaa myydä, katsotaan. Joo, ei oo mitään älytöntä. No 30K kuitenkin, fair enough. Kun tää on kuitenkin normikortti periaatteessa niinku statsia, mutta tokaan tässä on potentiaalia kehittyä, jos tää saa niinku päivityksen, niin sittenhän tää saa varmaan aika kovan kortin ja kysyntääkin on, mitkä skillit ja weak footti. 5 tähden weak footti, mä en edes tiennyt, 4 tähden skillit, aika kova. Tämähän on Evertonin kallein ostos, eikö ole ikinä siirretty kesällä, ja aika vauhdikas alkukausi kyllä ollut, että on tullut punaista korttia, on tullut myöskin tehoja, että mielenkiintoinen signaus kyllä ehdottomasti. Mut hei, eka OTV, tää on vasta tämän pakettavaksen alkua, niinku oli vörttiä kuvata nyt, ja kyllä mä varmaan teen salee sen yhden OTV-pakettavaksen vielä, koska mulla on kuitenkin noita pointsejakin tossa, että pistäkää vaan peukkoa, jos haluatte sellaista nähdä vielä. En tiedä myynkö vai en. Ehkä mä myyn tällä käyttöllä, kun en tiedä, onko mulla tuolla käyttöä silleen. Jos tais RTG, mä varmaan silti kyllä myisin oikeastaan, koska en tiedä, tenkö mä tuolla oikein yhtään mitään silleen. Mutta 30K, päälle 30K kuitenkin kelpaa. Ja tästä vielä toinen tämmönen ennakkotilaan päkki. Tuleeko toinen once to watch? Hei, se on nyt, se on walkout! Ei oo totta! Ei oo totta, se on normikulta! Kuka se on? Ranska? Veska, Loris, Hugo Loris, kyllä! Onko se 88? Ai että! Nyt oli kyllä vörtti tilata tällä, tänne boxille, oliko se, onko se Ultimate Edition se kallein? Mulla on kuitenkin se kallein, mikä tää FIFA onkaan. Kahdesta ekasta mun täällä, mä avasin ekat 15 paketta, mutta siis nyt kuitenkin ekasta OTV ja sit Hugo Loris. Mä oon paketty kaikista taulut, walkoutti ja OTV. Me olis koskettu niin gold upgradeihin, siis mitä täällä tapahtuu, mä en tiedä. Hugo Loris kuitenkin salee myy joku, on se varmaan yli 50K olettaisi ainakin näin, eikö ookin. Joo, just, mä muistin, että jotain noin 50K pintaa, taitaa olla hitusen yli 50K, että arvioin hinnan aika tarkalleen kyllä oikein kieltämättä. Tosin kyllä mä se hinta vähän chiikailinkin tuossa pari päivästä, että ei sit sillä mitään, tosin en kyllä boksilla, mutta jopa ne boksina nyt niin paljon pleikasta kuitenkaan poikkee. Ihan kiva veska, peräti 92 reflexes, 88 diving, sitä pakettien avaus. Mitä täällä tapahtuu? Walkouttia, OTVtä ja vasta lämmitellään tässä ja niinku ne pääpaketit on kuitenkin cold upgrade. Mä ajattelin Allianz Arena myydä mitään, kuitenkin siisti stadion. Nää, mä discardan se, ei se myy oikein mitään. Lorisinkin ehkä myyn. Ainakin se on tällä käyttänyt nyt coinsseja, jota kautta mä pystyn tekemään erilaisia niinku sarjoja ja kaiken näköisiä erityyppisiä videoita. Että on tämmönen NS-hupikäyttöllä. Mä myöskin pelaan totta kai pelejä, avaan päkkejä tälleen. Ja aloitan just sen maajoukkuesarjan myöskin jossain vaiheessa. Että kyllä tälläkin käyttäjällä on käyttöä. Ja coinsseja tällä käyttöä varsinkin on käyttöä. Mutta tää on niinku rahakäyttöä. Täällä mä ostan pointseja ja se on täysin sallittua. Kun taas RTG tietysti siellä niitä pointseja ostaa. Aika cold upgrade ja ei tu ainakaan ei tu taulua ollenkaan. Okei. Eli ei ollut niin hyvä. Kevin Campbell taitaa olla tää kyllä, 82 overall. Ei tääkään nyt silleen mikään älyttömän huono lappu ole. Hei, jos te ootte avannut code upgradea tässä FIFAs, pistäkää kommentti, mikä on teidän paras nosto niistä. Osa on pistänytkin jo, ja mä avasin ihan joku pari kolme avasin kerran RTGllä, mutta nää on mun niinku ekat siellä niinku kunnon sarja code upgradeja, että en vielä voi sanoa, että onks mulla näissä hyvää tuuria vai ei, mutta oon kattonut monien tubettajien videota, moni on päkännyt vaikka mitä, mut joo. Tästä lähtee mun eka 10 setti. Ensimmäistä ei tauluja, mites sitten toinen ei walkouttia, olisiko nyt taulu kuitenkin. Sen taulu jotenkin tunnistaa, mä oon vähän kattonutkin silleen, mutta en mä vielä perehty sen liikaa silleen. Mä vaan tunnistan paremmin sen, mikä on walkout ja mikä ei. Niin kuin tossa Loris tapauksessa se olisi tämmönen tummempi siinä alkuun, mutta täältä tulee suores. 2 ekaa päkkiä, ei mitään hyvää, mutta no joo, 2 avattu vasta, ei voi odottaakaan mitään. Onko tää jaa, se tekee taas tämä, okei, eli se heittää tolleen, mutta sitten kuitenkin oikeasti vaihtaa, eli mun pitää mennä claimaamaan täältä vissiin ne, joo, claim your new items. Ja sit mä heitän ton Bonin klubin ja discardaan tän, niin saan sieltä ton reilu 600 coinsa ja noin. Sitten vielä 8 ainakin, ja jos tulee jotain hyvää, niin sit mä innostun eikä mennä lisää, jos ei tuu, niin en mä sit tiedä. Otetaan vaikka tosta, boxilla on vaikeampaa leukapakettiakin, kun se painaa melkein väkisin tuota B-tä myöskin. Nyt mä koitan laittaa tohon sun A:n kohdalle, come on, nyt avaudu. Kato, se lähti avautumaan, okei. Eli leukapäkki, leuka, mitä se tuo, olisiko päivän eka taulu? Päivän eka taulu se ei todellakaan olisi, mutta siis niinku näistä aikaa, mutta ei. Sieltä tulee Centurion, nopea kaveri, 90 pace, mutta ei mitenkään hyvä kortti missään nimessä, come on, ei. Koudu pitää ainakaan vielä ollut OP. Tää kortti näyttää ihan pelissä siltä yhdeltä vanhalta legendalta, joku Valderrama, eikö se joku sen niminen kaveri oli, joka ei enää ole FIFassa ikonina, mutta oli legendana. Siis tää näyttää ihan siltä mun mielestä, kun mä kohtasin tän kerran, niin ei tän hiukset näytä tässä samalta, mutta in-game näyttää samalta. Tämähän on se kaveri, mistä oli kauhean beasti totsi, jos joku muistaa, siis älytön physical ja pace, ja ei tääkään kyllä pahaa korttina, että 91 pace ja 81 physical, tietty Sveitsi maana, ja Sveitsi liikaa vähän vaikeampi linkata, mutta ei tää nyt muuta huono korttia. High mediumkin löytyy, ja 6 foot pitkä, että myöskin pituutta löytyy laitapakkeessa ihan
mukavasti. Mutta joo, siitä vaan sitten uutta golduppia. Come on, kai näistä nyt jotain voisi tullakin. Et kuitenkin tein sen verran. Tää ei tule taulua vieläkään. 4 ja ei yhtään taulua edes. Puhumattakaan mistään niin kuin oikeasti spesiaalimmasta walkouteista, OTVistä. Mareka tulee täältä. Tää on spesiaalikortti pace ja physicalin puolesta, että niinku toi kombinaatio on aika pelottava, mutta ei tää mitenkään perfektoa, että täältä löytyy vaan 83 weak footi, ja tästä oli myöskin se totsi, jonka mä hommasin kyllä, mut sillä tuli pelattua erittäin vähän, tuttu juttu. Miksi se tekee tuollaista glitchiä, mä en todellakaan tiedä, vähän ikävä, mutta noin voi suoraan discardakin, mutta enemmän mä otan tälleen niinku sen 600 coinsia reilu talteen aina, kun olisin laiska ja discardaisin enemmän untradable version. Mut hei, nää nyt ei käy vielä vähin, mutta tota noin, niin ollaan pikkuhiljaa puolessa välissä. Tästä lähteepi uusi paketti, nyt ei. Anna sitä hyvää sitten, anna yksi kunnon pelaaja koulutupeista, yksi edes kunnon pelaaja. Mut kun ei tuu edes taulua, Portugali CM ja Sergio Oliveira. Ei mulla niinku moti tehdä näitä enempää, jos en mä saa 10 yhtään mitään, siis okei. Okay. Nää on pieniä paketteja, mut silti jos 10 ei tuu yhtään mitään, kun mun yhdestä two player packista, mistä vaan yksi on reio. Sieltä tuli heti Martial. Sekin on parempaa kuin tämä setti. Niinku, ei. Te nyt niinku, mä oon pettynyt. 5 pakettia vielä jäljellä näitä. Nyt otetaan sitten pakko turvautua vanhimpaan twistiin, vanhimpaan voitehista. Eli totta kai nenäpaketti lähtee siitä niin. Paketti numero 6 Goldupeista. Ja siellä on Once to Watch. Kyllä, kyllä. Kuka se on? Ei kai tois. Okei, no joo, me saatiin nyt tää untradeable ainakin 2 OTVtä, ne on tismalleen samat kortit, voi hyvää päivää. Luojan kiitos, se toinen on tradeable, mutta miettikö, jos mä olin pakannut 2 samaa untradeable OTVtä, on se vieläkin mahdollista, kyllä tässä vielä aikaa on. Mut hei, once to watch, ja tätä mä en ainakaan nyt sitten myy, ainakin nyt niinku tiedän mitä mä teen tolle, että myyn sen toisen ja pidän toisen. Hyvin simppeli systeemi, että otan sitten 30k talteen toisesta ja toisen mä saan pidettyä. Jos tässä on hyviä spessukortteja, voidaan tehdä tästäkin jotain niin kuin jaksoa. Tällaisenään ei vielä ehkä vörttiä. Meikäläisikäinen kaveri 97 myöskin. Tosin toi on 21, mä oon 20, mä täytän vielä 21. Olipa olennainen pointti, mä tiedän sen. Mutta joo, tosta. Ja noin perus glitchi. Tätä nyt on varmaan 4. kertaa tätä jo, mutta varsinkin tämän kohdalla niin totta kai pakko ottaa sitä tradeable talteen, elikkä noin sitten transferlistalle confirm. Luojan kiitos, toi kuitenkin jotenkuten toimii, ettei se täysin heitä mitenkään pihalle tai feilaa. Et vaikka se teki ton glitchin, niin siitä se toimii jotenkuten, että se on sitä laitettua niinku tradable-versiot tota noin, niin pois ja untradablet klubiin. Sitten otetaan vaikka tuplahjain paketti, kyllä. 4 pakettia vielä, äsken oli hyvä. Nyt sitten tuplahjain päkki, snäkki, snägäri. Tuleeko tupliksesta mitään, katsotaan. Ja sieltä tulee, ei mitään toisen sanoen, Ranska Strikeri. No tää on ihan ok kortti sille, statsi plus 86 pace. No ei tässä ole mitään muuta, ei toki mikään kovinkaan hyvää. Pace ihan ok, mut muut statsit vähän ehkä pettymys. Mä vihaan näitä untradeable duplicateja. Jos tää vaan voisi toimia tää systeemi oikein, niin olisi tietty ihan jees. Mut meidän tähän mennessä ainoa OTV näistä tuli vissiin myöskin nenäpaketti. Otetaan toinen nenäpäkki tästä näin. Tuoko se vielä toista kertaa tuuria? Voiko se tuoda? Ei se voi olla Nainkolan. Eihän ei. Siellä ei ole mitään. Ei. Ei yhtään normikulta taulua. RP Saksa Bender. Kyllä, 82. Huikea 6-8 pace, vaikka tänä vuonna pace on niin tärkeetä puolustajille, niin silti en mä kyllä tuolla niinku laitapakilla, jolla on 6-8 pace, laitin sitä pelaamaan kuitenkin. 85 Stiffenek on toki vakuuttava kieltämättä. No joo, jos olisi pakko, niin miksei, mut ei toi oikein mun tyylinen RP ole kuitenkaan. Vielä 2, otetaan sitten kyynärpääpaketilla seuraava, tosta lähtee. Pitää kokeilla kaikki nenäpaketit ja tota noin, tuplahajapaketit, leukapaketit, kaikki perus, mutta ei näistä oikein tipu mitään älytöntä. Yksi OTV tuli, miksi on untradeable, ei se niin hyvä kuitenkaan. No Javier Pastore pärähtää sieltä, Rooman uusi hankinta, piti huomata jotain lähteneen Rajanainkolanin tilalle, ja vika golduppi. Mä otan vielä tämän jälkeen, teen silleen yksitellen, aina jos tulee hyvä, niin mä teen lisää, jos ei tule, sit mä lopetan siihen, koska ei näin kuitenkaan liikaa vakuuttanut, ellei tästä kymmenestä tule jotain hyvää vielä. Tuleeko EA? Nyt walkouttia. EA Sports. Ei mitään tuu. Lozano. Sekin oli Team of the Week 1 informi, mutta nyt on Team of the Week 2. Itse asiassa kun tämä video tulee ulos, niin tämä tulee keskiviikkona 3. Eli ei Team of the Week vaihtunut, mutta vaihtuu kuitenkin aivan kohta. Niin kuin keskiviikkosi vaihtuu Team of the Week. Nyt kuitenkin tehdään vielä niin, että mä kierrätän tosta
tai tehdään nyt kaksi kerralla. Jos kahdesta tulee jotain hyvää, sit jee, tehdään lisää. Jos ei tule mitään erikoista, sit päätellään siihen. Elikkä palataan asiaan ihan kohta, kun mä vielä kaksi code upgrades on kiertettyä tästä näin. Okei, ja kaikki alkaa olla valmista nyt sitten, kaksi code upia on tehtynä ja sieltä sitten vielä nopeasti storeen avaamaan ne. Ja jos sieltä ei tule mitään, tosiaan sitten tää paketta on niinku taputeltu. Aloitettiin ihan älyttömän kovilla paketeilla, mutta sitten sen jälkeen ei jostain syystä niinku tullut vaan mitään erikoista. Mutta vielä kaksi code upia ainakin aikaa päkätä vielä yksi hyvä kortti OTV tai joku muu ylipäätänsä. Ei ole tullut yhtään walkouttia näistä, tippuuko täältä. Niin yhtään normitaulua. Yksi OTV, tää toi Viska olisikohan nimeltä, jos sen väärässä ole. Katsotaan. Ja kyllä Viska ja Korea myöskin, okei. Ja sitten mahdollisesti pakettavaksi viimeinen paketti ja se otetaan ohjainpään päällä. Kattokaa ei mitä efforttia mä näen nyt vaivaa. Vaivan näköä ja palkitaanko se sitten millään tavalla? No ei. Goldupit, ainakin eka testi, 12, no David Villa itse legenda, 82 overall kuitenkin, first owner, ihan jees kortti sillä, varmaan weak footerille 5 tähteä, niin kuin pitää tottakai Villalla aina. Käytännössä kaksijalkainen kaveri, noin, ja näin siis, tai no, monilla pelaajilla, futispelaajilla on kaksijalka käytännössä kaikilla, mutta pointti oli se, että niin kuin yhtä hyvä vasenjalka kuin oikeajalka, että kai tässä ymmärtänyt, mutta kuitenkin. Joo, pakettiin kuitenkin tänään kaksi OTVtä, sit Martial heti ekasta aika random paketista, plus myöskin walkoutti. Et aloitettiin tosi hyvin, mutta 12 golduppia, yksi OTV, vaan yksi taulu ylipäätänsä. Aika pettymys mun mielestä, mutta tää oli kuitenkin nyt tässä. Jos sä pidit tästä videosta, droppaa ihmeestä videon tykkäystä, tulee myöskin mun kanava tuolta vasemmasta logosta klikkaamalla. Tässä versio koko pakettivaksen soittolista sekä pari muuta videoa, mitä sä voit niin ikään tsekata ja klikata. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä, linkit on videon kuvauksessa tuolla alhaalla. Se ois moro!